Ilmoittaudu uuteen tietokilpailuun Oikea kysymys netissä osoitteessa yle.fi/oikea kysymys. Se on ihan ok. Suomen vahvimmat naiset ja miehet ovat kisanneet tässä viikonvaihteessa Turussa. Nyt katsotaan, kuinka se miesten kisa meni ja kuka nappasi vahvimman tittelin. Oi maamme Suomi, synnyin maa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa. Tää pohjoinen maa kallis isien. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa. Tää pohjoinen maa kallis isien. Martti Jalosen hienosti virittämä Maamme laulu ja sen jälkeen itse tosi toimiin 21. kerta ratkaistaan Suomen vahvimman miehen titteli tällä kertaa Turussa. Forum Marinumin edustalla eli Merimuseon edustalla. Ensimmäinen karsintalaji on farmarikävely ja kahden edellisvuoden mestari Jani Illikainen lähtee parinaan Harri Peltomaa antamaan tyylinäytettä tässä lajissa. Karsinnassa on siis 3 lajia, jonka jälkeen 8 parasta jatkavat finaalivaiheeseen. Farmarikävely on hyvä mittari. Molempiin käsiin taakkaa 124 kiloa ja matkaa poispäin lähdöstä on 35 metriä. Kääntöpaikan jälkeen saman verran matkaa kotiin ja nopein aika voittaa. Maksimiaika, joka on kilpailijan käytettävissä, on minuutti 30 sekuntia. Tähän mennessä paras aika on Jani Kolehmaisen 1.04.93, mutta Illikanenhan menee aivan hirmuvauhtia. On menossa ihan täpärästi päälle puolen minuutin, eli ihan samalle tasolle kuin vuosi sitten. Ja saadaan sellainen pohja-aika, joka on vaikeasti lyötävissä. Tasapaino pysyy hyvin loppuun asti. Ei pienintäkään epäröintiä. 33-54 ja virkkaasti kilpailun kärkeen. Uskomaton suoritus. Monen elämän kovin tulos. 248 kiloa maastavedossa on se, että kun kerran sen saa, se on jo kova tulos, mutta nämä vielä kantavat sitä 30 metriä. Aivan uskomaton. Se oli todella kova suoritus ja siis yli puolen minuutin erolla alle Jani Kolehmaisen ajan. Hänen parinsa Harri Peltomaa saa tuloksen, joka on 58 metriä 50 senttiä, eli taakka ei tullut maaliin asti, mutta Illikaisen taso on tänäkin vuonna aivan hurja, 33-54. Se on muille kyllä sellainen tulos, että saa nähdä, tuleeko tässäkin jo heti sellainen tulos, että... Niin Illikainenhan näyttää vähän vahvistuneen edelleen aikaisemmista vuosista, myöskin vähän tullut painoa, mutta ei yhtään ole tullut vääriin paikkoihin. Hän on kerta kaikkiaan mennyt tässä lajissa eteenpäin koko ajan. Niin, ja se toissa vuoden paha loukkaantuminen on nyt ennen kaikkea, se on unohdettu ja paikat ovat kunnossa. Seuraava pari sitten mittelöön Ville Vihola, Esa Quintus. Quintus, tämä irokeesin näköinen mies ilman lippalakkia, viime vuoden 3. on tässä lajissa ihan maamme parhaimmistoa, mutta kyllä tässäkin nähdään, että ei hän pysy läheskään Illikaisen vauhdissa, koska ehtii sinne kääntöpaikalle noin 20 sekunnin kuluttua lähdöstä ja se on liian hidasta vauhtia. Ville Vihola, joka
ei ole aikaisemmin yltänyt finaaliin asti, on jäämässä kilpakumppanista ja Quintus ainakin tähän asti ilman pysähdystä, ja mutta nyt on lähellä, että tulee ensimmäinen stoppi. Hyvin joo, se tulee se stoppi, kun ei ole aivan hyvässä tasapainossa myöskään tuo taakka hänellä. Mutta vasta 50 sekuntia kulunut tässä kohdassa, joten jos tästä nyt puristus kestää niin kuin näyttää kestävän, niin saadaan kakkosaika, eli minuutin alitus on lähellä ja se jopa toteutuu. Quintus tekee hyvän tuloksen, 58.96. Se oikeuttaa tässä vaiheessa kakkostilaan, joten häneltä hyvä alku. Hänelläkin on ollut nimittäin aika paha loukkaantuminen tässä alla, kun 8 kuukauteen ei pystynyt harjoittelemaan, kun oli hauis loukkaantunut. Aika iso merkitys näyttää olevan sillä, että on hyvässä tasapainossa tuo taakka. Quintuksellakin se heilui edestakaisin. Se ei ole aivan oikeassa kohdassa tuo ote, mutta hyvin hän selvitti tuon tietysti. Ja sinnikkyys palkittiin hyvällä ajalla. Minuutin alitus 58.96. Kakkostilaa tällä hetkellä Illikaisen jälkeen ja parille Ville Viholalle saatiin tulos 51.40, eli se on siis metreissä mitattuna. Matka jäi siis tekemättä loppuun asti. Sitten Juha-Matti Järvi, Janne Hartikainen. Juha-Matti Järvi lähempänä kameraa, viime vuonna yhteistuloksissa 5. Kova luu tässä lajissa yleensä, suunnilleen Illikaisen tasoa, viime vuonna jopa parempi kuin Illikainen, mutta alku ei näytä hyvältä, koska Hartikainen, joka tähän asti on kilpailut alle 105 kilon sarjassa, menee nopeammin kääntöpaikalle. Mutta eri asia on, pystyykö sitten melko tuoreena miehenä, ei pysty, joutuu ottamaan stopin. Järvi sen sijaan menee hyvää vauhtia, menee aika tasoissa Quintuksen kanssa, mutta hänellekin tulee stoppi. Aika yllättävä juttu, kun viime vuonna oli Illikaista parempi tässä lajissa. Aika yllättävä sikäli, että hän noin lopussa vielä menetti otteensa siitä, olisiko hikiset kädet tai jotakin, mutta koska hänellä oli kova kävelytempo päällä. Kyllä, mutta täällä on hellesää ja kädet hikoavat ja magnesiumia kädessä, niin se kuivaa ja saattaa jossakin vaiheessa tuottaa vielä suurempiakin ongelmia, mutta kyllähän tämän urakan saa vietyä loppuun asti hieman erikoisella tavalla, mutta täpärästi alle minuutin, 59.98 ja sillä tulee kolmostila. Eli edelleen jäävät vain Illikainen ja sitten Esa Quintus ja Hartikainenkin kamppailee oman taakkansa kanssa saadakseen tämän 70 metrin urakan suoritettua, mutta vaikeasti se on toteutumassa. Vielä on muutama sekunti jäljellä Hartikaisella, kun näemme tässä Järven tyylinäytteen hidastettuna ja niin käy, että Hartikainen ei saa näitä painoja ihan maaliin asti. 68.30 on hänen tuloksensa metreissä mitattuna. Tässä pisteet avauslajin jälkeen. Mestari otti kärkipaikan, Quintus 2, Järvi 3. Joo, selvä. Tehdään näin. Kaikki hyvin. Uutta lunta hankella. Jaha. Toinen karsintalaji on tukkipunnerrus. Ja se on sikäli aika raaka laji, että kaikkien kilpailijoiden pitää nostaa kaikki painot alimmasta lähtien. Siinä oli muuten eilinen naisten kisan voittaja Kati Luoto. Ja nyt on edetty 160 kiloon, eli 120 kiloa oli alkupaino ja siitä 10 kilon välein. Nyt 160. Jani Kolehmainen vastaan Jani Illikainen ja tämä 160 kiloa on jo tosi kova tulos. Sillä nimittäin Illikainen viime vuonna nappasi lajivoiton ja Illikaisen tyylinäytö tässä näin. Johtajan keltainen paita yllä, ei mitään ongelmia. Nopeasti rinnalle ja siitä hyvällä tekniikalla ylös ja sitten Kolehmainen, joka viime vuonna jäi 140 kiloon, puristaa väkisin ja painaa, tekee 20 kiloa paremman tuloksen kuin vuosi sitten. Kolehmaisella oli todella pitkä staattinen vaihe tuossa suorituksessa, mutta pystyi kuitenkin oikaisemaan kätensä ja sai hyväksytyn suorituksen, mutta tosiaankin kyllä Illikaisella oli aika helppoa, että vieläkin on. Ja Illikaisen valtti on se, että hän saa painot niin nopeasti rinnalle ja sen jälkeen ylöstyöntö on helppoa, kun voimaa löytyy alaraajoissa eli jaloissa. Kyllä, hän on kokonaisvaltaisen vahvassa kunnossa. Mutta Kolehmainen teki mahtavan tempun. Tulosparannus viime vuodesta 20 kiloa. Seuraava pari Ville Vihola, Juha-Matti Järvi. Ja tämä on
Järvelle bravuurilaji, mutta nyt pitää muistaa se, että ensimmäinen bravuuri meni vähän pieleen, eli farmarikävely ainakin jos verrataan viimevuotiseen tulokseen, mutta nyt on vire löytynyt tässä. Hieman haparoi jo alkupainoissa, mutta katsotaan mitä 160 kiloa menee ja Viholalle tämä on kova. Juha-Matti Järvellä näyttää olevan ikään kuin penkkipunnertajan taustaa, että hän ei oikein saa tuonne aivan pystyyn lukkoon käsiä kovin helposti. Lähempänä kameraa on siis Juha-Matti Järvi ja taaempana Vihola. Järvi, tyylipuhdas suoritus, ei mitään ongelmia nyt kun alkuhermoilu on ohitettu 160. Ja Vihola oli täpärällä, mutta ei. Ja nyt on vaikeata. Hänellä on vielä aikaa reilusti, koska tähän saa käyttää 60 sekuntia ja vaikka kuinka monta yritystä. Mutta me tiedämme sen, että jokainen yritys syö miestä. Ja pitää muistaa se, että sijoitus on tärkeä, koska tässä kerätään pisteitä niin, että ollaan 8 joukossa ja päästään finaalivaiheeseen. Joo, tässä on tuo rinnallevetovaihe niin työläs ja oikeastaan monta sekuntia kestävä, että se syö voimia. Ei. Ja sitä ennen jo monta nostoa ei. Hän jää 150 kiloon. Mutta hyvä suoritus joka tapauksessa. Ja tässä Juha-Matti Järven tyylinäyte. Varsin vähän käyttää jalkoja hyväksi. Joo, aivan. Hänellä on vahva yläkroppa kerta kaikkiaan. 3 kaveria jäljellä. Ja tämän jälkeen Jani Kolehmainen ilmoittaa, että hänelle riittää, joten 2 miestä jäljellä. Jani Illikainen, Juha-Matti Järvi ja nyt haetaan tässä lajissa Suomen ennätystä. Voimassa olevaan 170 kiloa, nyt on painoa kasattu 172,5 kiloa. Ja kuten kaikki tätä lajia seuranneet muistavat ja tässäkin näkevät, niin tämä tukkipunneruksen vaikeushan on siinä, että eihän tämä kilomäärä ole mitään näille, mutta se ote, se on se, joka hankaloittaa tätä tilannetta. Se ei ole normaali ote levytangosta. Tuo välineen koko, joka aiheuttaa juuri tuon, että tuo alkunosto tuohon rinnalle on todella vaikea ja syö voimia. Ja nyt kannattaa katsoa molempien tekniikkaa tässä rinnalle vedossa. Illikaisella se menee yleensä kevyesti tuosta polvien kautta noin. Ja sitten se on valmista. Sen minkä rinnalle saa, niin sen Illikainen työntää vuoren varmasti ylös. Ja Järveltä menee vähän yli, mutta Illikainen tekee Suomen ennätyksen. Hurja tahti molemmissa lajeissa tähän asti ennätysvauhdissa ja toinen lajivoitto tulee Jani Illikaiselle. Kyllä hän on hurjassa kunnossa. Hän pitkät kädet, mutta sinne suoraksi lennähti raudat kyllä komeasti. Ja taitaa sillä kuulantyöntäjä taustalla olla jotain etua, kun jaloissa ja reisissä on niin paljon voimaa. Kyllä hänellä on myöskin jollain tavalla vähän rippeitä jäljellä sitä pikavoimasta, mitä tarvittiin kuulantyönnössä, että potku on terävä. Kuulantyöntöennätys on sittenkin päälle 20,5 metriä ja nyt kun se jalostuu sitten tähän kilpailumuoteen, tai on jalostunut jo monta vuotta, niin Illikainen on hirmuvedossa tällä hetkellä. Se on ihan varma jo 2 lajin jälkeen, että mestari on vaikeasti voitettavissa. 2 lajin jälkeen etumatka Juha-Matti Järveen on 3,5 pistettä ja Järvestä pisteen päässä on Kolehmainen sitten Quintus 4. ja sitten hän on tasasta niin kuin pitää ollakin. Ja kovaa kamppailua käydään tietysti sijoituksesta 8 joukkoon, koska vain 8 kelpuutetaan 3 finaalilajiin. Ja maastaveto on sitten se, joka lopulta antaa ne tarvittavat lisäpisteet, tai sitten ne jäävät uupumatta joltakin. Kirmo Varvikko vastaan Mika Hiltunen, ja tämähän on Hiltusen bravuurilajeja, koska hän on 4-kertainen Suomen mestari maastavedossa. Tämä mies tässä näin. Onko kilpailijat valmiit? Ottakaa ote! Kirmo Varvikko saattaa olla vaikeuksissa tässä lajissa. Viime vuonna tämä oli hänelle hieman tuskainen laji ja niin se näyttää olevan tänäkin vuonna. Empi vielä milloin aloittaa. Tässä on 1,5 minuuttia aikaa. Nostot saa tehdä milloin haluaa. Hiltunen lähtee tosi ripeästi liikkeelle. Ja tässähän taktiikkana yleensä on se, että 4-5 toistoa, jos siihen pystyy nopeaan tahtiin. Ja sitten pidetään näitä taukoja, koska kukaan ei kykene tätä 300 kiloa liikuttamaan jatkuvasti 1,5 minuutin ajan. Niin täytyy muistaa tosiaan 300 kiloa. Se on niin mahtava rauta vetää vaikkapa ykkösenä kuinka riskille miehille tahansa, että kun sillä pitää vetää toistoja, niin se kyllä syö. Kyllä. Tässä on vielä sellainenkin asia, että kun itse käytiin tuossa kokeilemassa näitä
tankoja, niin nämä ovat neitseellisiä tankoja, eli erittäin karhea pinta. Ja kun näyttää siltä, että nostajat menevät ilman mitään teippausta, joka tietysti sekin on hankala juttu, niin tämä on vaikea laji. Kyllä, ehkä pientä hiomista olisi saattanut tarvita tosiaan tankot etukäteen, mutta tällä nostetaan nyt. 20 sekuntia. Hiltusella vielä parikymmentä sekuntia aikaa. Hän on tekemässä kuitenkin sen verran kovaa tulosta tässä, että siinä on haastetta muille. 8 onnistunutta nimittäin ja 9 ei lähde ja näin hän lopettaa hieman ennen 1,5 minuutin täytymistä, mutta 8 onnistunutta se on huippukova suoritus. Varvikko ei saanut yhtään hyväksyttyä. Niin, Hiltusen ennätyshän on peräti 400 kiloa, että hän on aivan ehdotonta huippua siinä. Kuinka se veti viime vuonna, muistaakseni? Mutta kun 8 kertaa tämän nostaa, niin 8 kertaa 3 se on 2400 kiloa lyhyessä ajassa. Sitten edelleen keltainen liivi yllään kilpailua johtava Jani Illikainen ja hänen parinsa on Harri Peltomaa, joka on koko kilpailun pienikokoisin, pituutta 171 senttiä ja painoa 107 kiloa. Illikainen ei viime vuonna ollut tämän lajin ykkönen Suomen vahvimmieskisassa, mutta parhaimmillaan hän on kyllä Hiltusen tasoa vähintään, vaikka viime vuosina on jäänyt noin 7-18. Nyt ihan samalla taktiikalla erittäin nopeaan tahtiin, kunnes tuntuu siltä, että on pakko ottaa paussia ja sitten paussin jälkeen jää reippaasti aikaa, yleensä minuutti vähintään ja 5 meni heti käteen. Suunniteltu juttu tosiaankin ja nyt pieni lepohetki. Pari kumppani siinä vieressä, Peltomaa on suuremmissa vaikeuksissa. Ja näin lähtee Illikainen sitten jatkamaan. Ja tuomarin hyväksynnästä lasketaan painot alas ja sen jälkeen kun merkki tulee, niin lähdetään nostoon. Näitä pomppujahan ei saa olla, koska silloin tilanne menee jo vähän niin kuin vilpin puolelle. Et ihan selkeästi painot pitää laskea alas ja sitten tuomarin merkistä seuraava suoritus. Puoli minuuttia jäljellä, kuuluu selkeällä suomen kielellä taustalta. Tuomari kaksikko Ilkka Nummisto, Markku Suonenvirta ovat tilanteen tasalla ja näin Illikainen hakee lisäsuoritusta ja on vahvasti matkalla kohti 3. lajivoittoa. Niin kyllä tämä on 10 suoritusta. Tämä on selkeä raa'an voiman mittari, kyllä 10 kertaa 300 kiloa maastavetona peräkkäin, niin täytyy sanoa, että sen ymmärtää jokainen. Kyllä. Ja Harri Peltomaallekin 1 hyväksytty suoritus. 10 on raudan kova tulos tällä taakalla. Jani Illikainen. Sitten etualalla Esa Quintus ja hänen parinsa Ville Vihola. Ville Vihola, suunnitteluinsinööri Raunalta. Viime vuonna siis Esa Quintus, kokonaiskilpailun pronssimitalisti. Jykevän näköinen mies, eikä Ville Viholankaan tarvitse tässä kokonsa puolesta mitenkään piiloutua isompien taakse. Tämä on täysi kasvuisten miesten raakaa leikkiä. Kärjessä siis Jani Illikainen 10 toistoa, toisena Mika Hiltunen 8 toistoa ja kolmantena Jani Kolehmanen, jolla on 5 toistoa. Quintus aloittaa erittäin nopeaan tahtiin, ihan niin kuin parhaat tähän asti, ja Quintus on hyvä tässä lajissa. Ja ne 5 tulevat erittäin nopeaan tahtiin ja sitten tauko. Ja samalla näyttää siltä, että olisiko tullut näitä käsivaurioita, jota on nähty jo muutamalla kilpailijalla tässä lajissa. Vihola siinä vieressä tekee hänkin hieman rauhallisempaan tahtiin ja kyllä Quintuksen kämmenet ovat nyt hieman sen näköiset, että ei pysty jatkamaan millään. 5 se jää. Ei pysty jatkamaan. Siinä on molemmat kämmenet ihan rikki. Vahinko hän aloitti todella ripeästi ja tuntui olevan varaa. Mutta siinä on tietysti tämä yhdistelmä, kuuma ilma, magnesiumia käsiin, hikoileva käsi, se kuivuu siinä ja tekee hauraaksi tuon niin, ihon. Se on niin kuin vanha pergamentti, hajoaa heti kovaan kosketukseen ja Quintuksen urakka tässä lajissa jää 15. Vihola vielä voisi jatkaa, aikaa on parikymmentä sekuntia, mutta urakka päättyy hänen kohdallaan 4 onnistuneeseen suoritukseen. Ja sekin on hyvä. Se purottaa ja rykäisee katon, niin se vetää. Joskaan ei lähelläkään parhaiden tasoa tietysti.
Tässä tämä Esa Quintuksen hienosti alkanut sarja, mutta sitten kämmenet rikki ja se laji jää siihen. Järvi, Hartikainen. Sitten Juha-Matti Järvi ja Janne Hartikainen. Seuraava pari. Ja tämän jälkeen karsintavaihe on suoritettu ja jatkoon menijät selviävät. Viimeinen pari. Karsina viimeinen kilpailu. Onko kilpailijat valmiit? Ottakaa ote! Viimeiset nostot. Näin se lähtee liikkeelle. Hartikainen harkitsee hieman pidempään. Järvi aloittaa. Ei mitenkään hirmutahtiin. Hartikainen taitaa heti tuntea kämmenissään pientä kipua ja sama tilanne on muuten Järvelläkin. Siinä taitaa molemmilla tässä parissa olla heti parin suorituksen jälkeen sellainen tilanne, että kämmenet auki ja sen jälkeen ei kannata riskeerata, koska molemmat ovat kuitenkin menossa jatkolajeihin ja silloin tietysti pitää muistaa se, että käsiä tarvitaan jatkossakin. Jatkaako Hartikainen vielä? Käsiä teipataan siinä. Järvi lähtee pois. 2 onnistunutta suoritusta ja siinä nähdään mikä jälki on, kun peli on tällä tasolla aika raakaa. Mutta Hartikainen lähtee vielä yrittämään. En tiedä auttaako se teippaus enää tässä vaiheessa. Tuskinpa. Kyllä se hikoavassa kämmenessä sekin lähtee aika pian irti, mutta sisukas mies hakee ainakin yhtä suoritusta. Aivan tosissaan tuntuu olevan. Puhaltaa siihen malliin, että ainakin yksi vielä. Mutta ei se lähde. Ei. 2 hänkin jää. Tässä parissa molemmille 2 suoritusta. Juha-Matti Järvi, Janne Hartikainen. Se pudottaa vähän fiilinkiä tietenkin, kun tuntee kivun, että ihon repeillä. Sikäli tietysti monelle kilpailijalle hieman harmin paikka, mutta eivät nämä miehet yleensä mistään itke kovinkaan paljon ja molemmat jatkavat vuoren varmasti finaalivaiheessa, johon kärjessä menee tietysti tuttu mies 3 lajin jälkeen, eli Jani Illikainen 7 pisteen etumatkalla Jani Kolehmaiseen, Juha-Matti Järvi on 3, Esa Quintus 4, Siltunen 5, Hartikainen, Vihola, Kirselä on 8. Jatkoon meni. Ja sit vielä kato, että ei ne mistään tiedä mitään, kun ne on ihan huurteessa. Tauko on vietetty, finaali alkamassa, tuttu mies karkumatkalla, 7 pisteen etumatkalla, Jani Illikainen 3. mestaruus on kuin tarjottimella. No ainakin vielä hyvältä näyttää, mutta vielä 3 lajia jäljellä, että ainahan voi sattua, niin kuin on nähty, että käsi aukeaa ja muuta, että voi tapahtua isompiakin haavereita, että kautaan loppuun asti kaikki lajit ja sitten ja lopputuloksia. Mutta ainakin sinun osalta kilpailu on, jos vertaa viime vuotiseen, kaikissa lajeissa parempi tulos, ennen kaikkea tukkipunnerus, 12,5 kiloa lisää viime vuotiseen ja sama maastaveto onnistui kerrassaan upeasti. Joo, kyllä nyt on kaikissa tullut omat henkilökohtaiset ennätykset, että tuo jalkakin on parantunut 2 vuotta sitten, hajosi koko jalka, niin nyt se alkaa olla kunnossa. Eli kai se tarkoittaa käytännössä sitä, että muilla on tosi kova haaste edessään, jos aikovat sinun ohitsesi tänään. No kyllä ne töitä saa tehdä, jos en loukkaannut, niin melko varmaan voitan tämän kisan sitten. Katsotaan miten käy. Kiitoksia ja menestystä. Kiitoksia. Karsinnan jälkeen on 8 miestä jäljellä ja mennään käännetyssä paremmuusjärjestyksessä. Ensin Keltanokka kvartetti ensimmäistä kertaa finaaleissa järjestyksessä 8. sijasta eteenpäin. Harri Peltomaa. Seuraava jättiläinen Jarno Kirselä. Ville Vihola. Hänkin ensimmäistä kertaa 8 joukossa ja sama pätee Janne Hartikaiseen. Sitten taso kovenee ainakin aikaisempien vuosien perusteella. Mika Hiltonen vuosi sitten 8. Juha-Matti Järvi 5. viime vuonna. Jani Kolehmainen 2. 4. Suomen vahvimmieskisassa ja sokerina pohjalla kilpailua johtava kaksinkertainen mestari Jani Illikainen. Lähes 100 vuotta sitten suuri turkulainen juoksija Paavo Nurmi juoksi Turkua ja Suomea maailmankartalle. Nyt ovat lajit muuttuneet, mutta urheiluhenki jatkaa elämistään. Tänään 21. kertaa järjestettävät Suomen vahvimmieskisat ovat erityislajissaan yhä laajempaa julkisuutta saava laji. On sanottu, että urheilija ei tervettä päivää näe, ja kuten tänäänkin monen
voimalajin harrastajan omakohtaiset kokemukset ovat osoittaneet, sanonta pitää paikkansa. Mutta liikunnan positiivista vaikutusta ei voi silti väheksyä. On parempi kärsiä silloin tällöin hivenen jomotusta kuin antaa itsensä repsahtaa täysin. Haluan näillä sanoilla toivottaa tänään tänne aurinkoiseen Turkuun ja Suomen Joutsenen kannelle tervetulleeksi kaikki Suomen vahvimman miehen kilpailun osallistuvat kilpailijat sekä kilpailun järjestäjät. Ja näillä sanoilla toivotan kaikkea parasta tämän kilpailun menestymiselle ja avaan näin Turun kaupungin puolesta Suomen vahvin mies 2007 kilpailut. Ensimmäinen finaalilaji on karusti auton kanto. Matkaa on 30 metriä. Painoa on tällä autolla, kun se on hieman riisuttu malli, 350 kiloa ja nopein aika voittaa tietysti. Ja ensimmäinen kilpailija loppukilpailussa on Mika Hiltunen, joka karsinan jälkeen on 4. yhteispisteessä nyt kun Esa Quintus jäi pois. Ja taakka ei ole suinkaan pelkästään painava, se on myöskin hieman kiikkerä ja siinä on tasapaino erittäin ratkaisevassa roolissa. Auton pitää pysyä hyvin valjaiden varassa ja tässä nähtiin heti, että Hiltuselle tulee ongelmia, kun tulee ensimmäinen stoppi on muutaman metrin jälkeen. Niitä on ihan selkeästi taitolaji tosiaan, että hallitsee nuo heilahdukset ja muut ja pystyy siitä huolimatta pitämään tasapainon ja siitä näyttää tässäkin olevan juuri kysymys, koska Hiltunenhan on huikea maastavetäjä, voimaa riittää. Tässä on maksimiaika, jonka kilpailija saa käyttää, on 90 sekuntia. Ellei siinä ajassa ehdi maaliin asti, niin silloin mitataan kannettu matka. Ja sekin voi tietysti olla tärkeää, kun mietitään näitä loppusijoituksia, kuinka pitkälle sen auton saa. Mutta ihan selkeästi tässä on kyseessä laji, jota välttämättä kaikki eivät pääse harjoittelemaan kotioloissaan, koska tällaista autoa ei välttämättä löydy takapihalta jokaisen kotona. Ja siitä syystä nämä tekniikkaongelmat korostuvat, ei suinkaan kaikkien kohdalla. Mutta voima yksin ei ratkaise, vaan nimenomaan tasapaino ja miten tämän taakan hallitsee. Hiltusen kohdalla urakka kyllä hankaloituu, koska ei missään tapauksessa ehdi maaliin asti. Ja näin ensimmäinen mittaus tapahtuu. Hän luovuttaa jo 5 sekuntia ennen 1,5 minuuttia täyttymistä ja toteaa, että homma oli hieman hankalampi kuin mitä kuvittelin. Avaus oli vähän sellainen, että vähän kiinnostaa kuka sen näistä herroista oikeastaan perille tuo. Sen verran vaikea on. Se on vaikea laji, mutta minä voisin antaa vinkin, kuka tuo sen vuoden varmasti, mutta katsotaan pystyykö hänkään siihen. Mutta veikkaan, että pystyy. Mika Hiltusen tulokseksi tuli 12 metriä 60 senttiä ja seuraava mies on sitten Jani Kolehmainen, joka kahdesti on ollut 4. lopputuloksissa ja hän voisi ainakin minun arvioiden mukaan olla ensimmäinen, joka tuo auton tyylikkäästi maaliin. Hän on tehnyt sen aikaisemminkin ja taitaa tämän lajin. Tässäkin on paitsi tasapaino ollut tärkeä, niin myöskin askeleen mitta on hyvin tärkeä. En väitä, että olen asiantuntija siinä, mutta tässä nähdään, että tämä mies on useammin kantanut autoa kuin edellinen, vaikka Hiltunenkin on aikaisempina vuosina saanut taakan maaliin asti, mutta Kolehmaisen myötä saamme ihan uuden tason tähän kilpailuun. Ei ihan huippuaikaa, koska parhaimmat tuovat tämän auton jopa 15 sekuntiin maaliin, mutta joka tapauksessa Kolehmainen tekee hyvän mittarin tähän kisaan. 29.53 on tarkka aika. Jani Kolehmainen 29.53. Hän hallitsi tämän tasapainottelun kyllä kaikkein parhaiten. Juuri sopivan mittaisia askeleita, että tuo auto ei alkanut heilua ikään kuin sitä omaa heilahdusta. Juuri näin. Tässä on nimittäin tämä alusta sikäli hankala, ihan niin kuin näimme tässä farmarikävelyssä. Se on hieman ylämäkeä, mitä tullaan tässä. No niin, seuraava mies on jo valmiina. Hän on Jarno Kirselä, joka ensimmäistä kertaa urallaan on edennyt näin pitkälle, että on 8 finalistin joukossa. Ja hänellekin taitaa tämä olla melko uusi laji, koska siellä neuvoja annetaan viimeiseen asti ja nyt yleisökin pääsee hieman jännäämään hänen puolestaan, miten käy ja vaikeaksi tulee heti startin jälkeen, pari metrin jälkeen ensimmäinen pysähdys. Tässä ei suinkaan hylkäystä tule, vaikka pyörät koskettavat maata, kunhan ei vaan niin kuin maata pitkin pyöritä autoa, mutta saavat kyllä koskettaa matkan aikana. Toinen pysähdys tulee jo heti
20 sekunnin jälkeen. Ja kyllä tässäkin toistuu se sama niin kuin muissakin näissä kantolajeissa. Jokainen pysähdys ja uusi startti, niin se vie Heikki aika paljon voimia. Ilman muuta se vie kovin paljon voimia ja tässä tosiaan Kirselän kohdalla tämä täytyy painaakin varsin paljon, koska hänellä tuossa maastavedossa myöskään ei onnistunut tuo 300 kilon nostaminen kertaakaan, joten paino on hänen voimilleen erittäin suuri. Ja sen näkee heti siinä vaiheessa, kun hän saa auton nostettua, niin kyllä sen näkee vartalon liikkeistä ja vapinasta, että painotaakka on hänelle tosi ihan maksimitasolla tämä 350 kiloa. Niin, se on totta, että silloin ei ole enää mahdollista yrittää pelata tasapainon kanssa, kun kaikki energia menee sieltä, saako sitä vähän ylöspäin. Ja 70 sekunnin jälkeen hän toteaa, että matka jää tähän ja matka mitataan. Ja se taitaa olla suunnilleen samalla tasolla kuin Hiltusen Mikalla, jonka tulos oli 12.60. Saattaa olla, että Kirselä menee jopa Hiltusen ohi. Oletko Harri valmis? Harri Peltomaa on hänkin ensimmäistä kertaa hienossa seurassa loppukilpailussa mukana. Oli karsinnan jälkeen 9, mutta kun Esa Quintus joutui jättämään leikin kesken, niin Peltomaa on mukana loppukilpailussa. Hän on kisan pienikokoisin osallistuja. Pituutta on 171 senttiä, painoa 107 kiloa. Joten aikaisemmilta vuosilta parhaat sijoitukset ovatkin alle 105 kilon sarjassa, jossa hän oli SM-kisoissa 3. viime vuonna. Ikä on vasta 24 vuotta ja rekkakuskina tietysti auto on tuttu väline, mutta ratin takana ja tuskinpa hän näitä henkilöautojakaan on työnsä puolesta joutunut kantamaan kovinkaan paljon. Ja tämä urakka päättyy hyvin lyhyen, koska miehelle outo laji tuottaa niin paljon vaikeuksia, että taival päättyy muutaman askeleen jälkeen. Mutta tämäkin suoritus mitataan. Tämä on teknisesti todella vaativaa. Kannattaa muistaa se, että vaikka taakka nyt ei ole näille miehille järin painava, mutta sen tekniikan oppiminen ei se käy ensimmäisellä kerralla. Se on tosi vaikeaa ja tässä tapauksessa hän joutuu siellä asettelemaan ja koenostelemaan aika monta kertaa tässä lämpimässä ilmassa. Hän veti kyllä 300 kiloa kerran maasta, että hän on voimamiehiä, mutta tämä oli vaikea laji hän. Seuraava kilpailija on sitten tämänkin lajin varsinainen spesialisti Jani Illikainen vuorossa. Ja täytyy kai todeta ennen starttia jo, että hyvä, että rekisterilaatat on poistettu, nimittäin nopeussakko voisi muuten olla paikallaan, mutta en tiedä voiko sakottaa, kun ei rekisterilaattoja ole. Illikainen painelija nimittäin tämän auton kanssa ihan niin kuin viime vuonna sitten ihan eri tahtia kuin kaikki muut. Tosin viimevuotisen aikaan ei kykene tässä, mutta ottaa ylivoimaisen johdon, koska tulee maaliin alle 20 sekunnin ajassa 18.91, eli yli 10 sekuntia nopeammin kuin Jani Kolevainen. Kyllä Illikainen on ylivoimainen kaikessa. Tämä ei ollut hänelle millään tavalla vaikeaa tämäkään laji. Se oli sellaista vähän varmistelua. Se oli varmistelua nimenomaan, ettei tapahdu mitään kompurointia. Mies, joka tänään on tehnyt jo yhden Suomen ennätyksen. Tekee siis hurjaa sarjaa, on matkalla kohti 4. lajivoittoa 4 mahdollisesta. Jani Illikaiselta vahva näyttö. Tosin täytyy muistaa se, että vaikka selostamosta aina helposti jaetaan näitä sijoituksia ennakkoon, kyllä Illikaisellakin vielä on 3 haastajaa jäljellä. Ensimmäisenä heistä vuoroon Ville Vihola, joka hänkin on ensimmäistä kertaa mukana 8 parhaan joukossa jatkamassa 3 finaalilajin kautta kohti hyvää lopputulosta. Ja hän taitaa tämän yllättävän hyvin ajatellen sitä, että vuoren varmasti ei kovin usein ole tätä lajia päässyt harjoittelemaan. Menee ihan tyylikkäästi ilman mitään ongelmia yli puolivälin jo ja aikaa kulunut 25 sekuntia ja tämä tauko ei välttämättä haittaa kovinkaan paljon, koska sen verran pitkälle hän pääsi jo ensimmäisellä yrittämällä, että katsotaan, ei, kyllä nyt
toinen pysähdys tulee heti perään ja se on yleensä huono merkki. Mutta aikaa on tosi vielä jäljellä. Vasta 50 sekuntia kulunut lähdöstä, joten sen suhteen ei ole mitään hämminkiä, mutta nämä toistuvat nostot imevät kyllä helteessä Mehun miehestä aika nopeasti. Kyllä, mutta niin kuin sanoit, niin hänellä oli aika hyvä ote tuohon autoon kyllä ja pääsi varsin hyvään suoritukseen, mutta sitten tosiaan kun se putoo, niin sitten useita nostoja joutuu tekemään. Siinä on voimat kaikkia hyvin nopeasti. Menee kuitenkin kolmanneksi tässä vaiheessa, kun matka saadaan mitattua. Illikaisen ja Kolehmaisen jälkeen ottaa kolmostilan. Illikainen oli ainoa, joka on pystynyt suorastaan kipittämään tämän auton. Täsmälleen. Tosi hyvä. Uusi haastaja näyttämölle Juha-Matti Järvi. Yhteispisteissä kolmantena karsinnan jälkeen. Hänkin taitaa kyllä tämän lajin parhaimmillaan, mutta kuten näimme tänään farmarikävelyssä, niin se ei mennyt ihan viimevuotisella tasolla. Auton kanto näyttää menevän siihen nähden paremmin, vaikka hänkään ei missään tapauksessa pysy Illikaisen vauhdissa. Ja kyllä Kolehmaisen täpärästi alle puoli minuutinenkin kestää tässä vertailussa, mutta Järvi kyllä sinnikkäästi kantaa tätä taakkaa varmasti määrätyssä ajassa loppuun asti ja on tässä ottamassa kolmostilan. Ehkä kakkostilankin ehtii ja taitaa ehtiä juuri ottaa kakkostilan. No en mene sanomaan. Ei, kyllä hän häviää 5/100 häviää Kolehmaiselle 29-58, mutta tuli lopun todella hyvin. Hän tuli tosiaan hyvin. Hän valitsi oikean tempon juuri omiin kapasiteetteihinsa riittävän tempon ja pääsi hyvin maaliin. Illikainen johdossa. Toisena Kolehmainen, jonka etumatka Järveen tässä lajissa 0,05 sekuntia. Viimeinen mies tähän lajiin on Janne Hartikainen, joka kahdesti urallaan on voittanut maailman vahvimman miehen tittelin, tosin alle 105-kiloisten sarjassa vuosina 2004-2005. Suomen vahvin samassa painoluokassa on ollut 4 kertaa ja nyt on painoa kerääntynyt sitten 114 kiloa ja hyvällä tekniikalla ja hyvällä asenteella hän lähtee kantamaan autoa. Tulee ihan samaa vauhtia kuin Kolehmainen ja Järvi saattaa tulla jopa parempaa vauhtia, jos rytmi pysyy näin hyvänä loppuun asti ja aika erikoinen ote siitä tuulilasin yläosasta taitaa auttaa tasapainoilussa ja kakkostilan hän ottaa. Loistava suoritus, aivan upea tekniikka, 24-80. Aivan oikein, aika hieno ratkaisu tosiaan pitää tasapainoa tuolla ylhäältä kiinni ja se onnistui täydellisesti. Se oli hieno temppu häneltä tähän, aivan uudenlainen ote ja tässä näette lähikuvasta kuinka se auttaa tasapainon pitämisessä. Oli ovella temppu ja siitä kakkostila tässä lajissa. Järjen käyttö on kaikessa sallittua ja tässä tuntuu, että tämä oli tosiaan ajateltu etukäteen hyvin tarkkaan. Se oli tämän lajin viimeinen. Seuraava on kottikärryntöyntö, sama homma tuolta tänne. Se on siinä ketään. Se on siinä. 7 miehellä jatketaan sitten. Toinen samanlainen laji perään. Jani Illikaiselle 4. lajivoitto, Janne Hartikainen hienosti 2, Jani Kolehmainen 3 ja tasokkaasti Juha-Matti Järvikin kantoi auton maaliin asti ja alle puolen minuutin ajassa. Sen jälkeen tasoero oli suuri seuraaviin kilpailijoihin, mutta niinhän se on silloin, kun parhaat ovat kyydissä mukana. Ja Illikaisen etumatka Kolehmaiseen nyt 9 pistettä, mutta kakkostilasta vielä kamppailevat sekä Juha-Matti Järvi että Mika Hiltunen Kolehmaisen lisäksi. Se tulee niin kovin. Viimeistä edellinen laji on kotipuutarhurin mielilaji, kottikärryn työntö. Tosin tämä kottikärry on hieman tavanomaista raskaampi. Taakkaa on nimittäin 450 kiloa. Ensimmäinen mannekiini on tässäkin lajissa Mika Hiltunen. Matka on 30 metriä, nopein aika voittaa. Ja aika otetaan siitä, kun mieskin on ylittänyt maaliviivan. Ja tässäkin kannattaa käyttää harkintaa niin kuin Hiltunen tekee. Ei lähde turhaan kiirehtimään, koska tämä taakka on niin painava, että vaikka eilen naisten kisassa puhuttiin siitä, että kannattaa panna vilkkaasti kärry liikkeelle ja itse pysyä perässä, mutta tässä on kaksinkertainen taakka naisten kisaan verrattuna ja siitä syystä yksi pysähdys on ehkä paikallaan, jos eivät puristusvoimat riitä ja näin Hiltunen joutuu ottamaan pienen paussin ja jatkaa tästä eteenpäin. Aika on maksimissaan tässäkin lajissa 90 sekuntia. Ja nopein aika on siis voittoaika.
Näin saadaan ensimmäinen aika 53-74. Mika Hiltunen. Se on Mika Hiltusen aika kottikärryn työnnössä. Tuomarineuvoston päätöksellä miehet saavat käyttää remmejä tässä otteen pysymisessä nyt, kun on vähän käsivaurioita, mutta kyllä se taakka vaan niin paljon Hiltusellekin painoi, että hän joutui välillä pudottamaan sen kuitenkin ja hakemaan uutta puhtia tuolla ja levätä hetki. Ei sen kuva enää mene sulossa, vaan on niin. Tämäkin on Suomen vahvimieskisassa uusi laji viime vuosiin nähden ja välttämättä kaikki eivät ole päässeet ainakaan tämän tapaisen taakan kanssa päässeet harjoittelemaan kotikadussa. Tällä hetkellä Jani Kolehmainen on vahvimmin kiinni kilpailun kakkostilassa. Ja sikälikin tietysti on hyvä, että saatiin heti kättelyssä Hiltuselta niin hyvä aikavertailu, että nyt katsotaan millä tasolla liikutaan. Kolehmaisen pitäisi olla vähintään Hiltusen tasoa. Hän on tasainen kilpailija kaikissa lajeissa ollut jo muutaman vuoden ja parhaat saavutukset tosiaan viime vuosilta 2. 4. sija loppupisteissä. Ja Kolehmaisellakin on näitä pieniä käsivaurioita maastavedon jäljiltä. Syynä se neitseellinen tanko, jota käytettiin. Karhea pinta rikkoi monen kilpailijan kämmenet, mutta sisukkaasti jatketaan ja Kolehmainen on valmis tähänkin urakkaan. Matkaa siis 30 metriä. Aisa paino 450 kiloa ja tähtäimessä Hiltusen aika 53-74 ja kyllä nyt pitää kiirettä. Nyt on se eilinen taktiikka naisten kisasta, että kärry lujaa liikkeelle ja perässä pysytään ja sehän tietysti on sikäli hyvä, että ei tarvitse kärsiä kovin pitkään. Tulee aivan hirmu aika. 19 ja 78. Aivan häkellyttävä suoritus. Tämä panee jopa Illikaisen ja muut koville. Se oli kova suoritus. Hän tiesi alun perin ottaa kovan, voi sanoa tämmöisen kipittävän askeleen ja kesti sen loppuun asti. Ei siinä paljon painanut Hiltusen aika, kun Kolehmainen tosiaan tykittää siitä yli puoli minuuttia pois 19.78. Koko ajan ryhti aivan suorana ja siitä oli helppo askeltaa. Seuraava kilpailija valmistautuu omaan suoritukseensa ja neuvoja hän tarvitsee, Harri Peltomaa. Toistetaan se vielä kertaalleen ensimmäistä kertaa 8 parhaan joukossa ja senpä takia neuvot ovat tarpeen. Siellä kokeneet miehet kertovat, miten pitää lähteä tätä taakkaa työntämään, koska tämä on vuoren varmasti Peltomaallekin melko uusi laji. Tulee kuitenkin ihan tyylikkäästi, ainakin ensimmäiset 10 metriä, 2/3 vielä jäljellä, mutta ei näytä olevan yhtään vaikeuksia. Tällä hetkellä ote on hyvä, onko siinä ehkä sormet hieman suoristumassa, mutta ei se haittaa, koska matkakin on pian päättymässä ja näyttää siltä, että tulee ilman pysähdystä ja ottaa kakkospaikan kerrassaan. Oiva suoritus. 29.17. Olipa hieno suoritus ajatellen sitä, että mies on ensimmäistä kertaa viemässä kaikki 6 lajia läpi Suomen vahvimieskisassa. Suoritus aivan viimeisellä kolmanneksella alkoi Lantio vähän jo jäädä taakse, mutta hän ei menettänyt kuitenkaan otettaan. Hienosti hallittu kyllä. Kyllä. 29.17 ja kakkostila vajaan 10 sekunnin päässä johtavasta Jani Kolehmaisesta. Tyypillinen vahva juntti, mutta sormet ei pitäisi olla. Mutta sitten kun se saa itse kiinni, niin tuolla patukkaan. Seuraavan kilpailijan kohdalla pitää olla tarkkana, että kellot ehtivät edes käyntiin. Jani Illikainen vuoroon. Varmasti kunnianhimoinen mies haluaa 5. lajivoittonsa, vaikka hirmu aika on vastassa Kolehmaisen 19.78, mutta kyllä Illikainen tämänkin lajin hoitaa siihen malliin, että menee alle 15 sekunnin. Hupsista ei ihan alle, mutta täpärästi päälle 15.28. Ylivoima sen kuin korostuu. Nytkin kakkosen oleva Kolehmainen häviää 4,5 sekuntia ihan tasan. Vakuuttava suoritus. Voisiko oikeastaan hiukan kritisoida, että huono lähtökiihdytys ei ollut aivan ideaalinen. Mutta siinäkin taisi olla tosiaan tähtäimessä vain se, että vuoren varmasti Kolehmaisen ajan alle. Ja lähellä on, etteikö voita kaikkia lajeja tänään. Yksi puuttuu vielä. Ja tietysti tässä lajissa vielä muutama startti jäljellä, mutta ei kukaan mene Illikaisen ajan alle. Ei missään tapauksessa. Kyllähän tänään tästä porukasta joka lajissa näyttää olevan aivan oma luokka. Kilpailu, jollei niitä käy, niin ei pärjää. Mutta yksi asia niin mun mielestä. Molemmat kirkot näyttävät, että homma on selvä.
Ville Vihola seuraavana näyttämässä taitoa tässä vaativassa lajissa, jossa tasapainoilun lisäksi pitää olla todella hyvä rytmi jalkatyössä. Se on se avain menestykseen. Tässä on tietysti hänen kohdallaan hieman eri tason suoritus tulossa kuin äsken nähty Illikaisen ilmiömäinen kipitys, mutta kyllä tämäkin mies tulee sellaista vauhtia, että ennakkoon uskoisi. Hän on nimittäin ottamassa kakkospaikan eikä häviää Illikaiselle kuin pari sekuntia. Oli häkellyttävä nopea suoritus. Todella kova suoritus. 17.77. Erittäin hyvä. Tasapainoinen hyvä lähtö ja sopiva kiihdytys ja loppuun asti pystyy pitämään taakan vahvoissa käsissä. Aivan ropan asento täysin vakaa koko ajan, ei minkäänlaista horjumista ja erittäin hyvä hallinta. Mies on tyytyväinen ja syystä. Kilpailun kakkostilaa ajatellen seuraava suoritus on hyvinkin merkittävä. Juha-Matti Järvi vuorossa. Hänhän kamppailee lähinnä Jani Kolehmaisen kanssa kakkostilasta ja nyt kun Vihola teki hyvän tuloksen, niin Järvi loistosuorituksella voisi kilata vaikka lajin ykköseksi ja näin kirja kiinni Kolehmaisen etumatkaa. Hyvin Järvi tuleekin ja aika menee sinne 15 sekunnin päälle. Ottaako kakkostilan? Ei, kun miehen pitää mennä yli. Nyt tulee sitten tämä tulkintavaihe, joka ei ole tulkintavaihe, koska nyt Järvi teki kyllä suuren munauksen siinä, kun jäi miettimään, kun sääntö on selkeästi se, että taakka yli maaliviivan ja mies perässä yli. Joo, sääntö oli aivan selvä etukäteen, mutta hän tosiaan puolta sekuntia ennen liian aikaisin lamaantui. Ja mitenkäs tuossa nyt tulkitaan tätä asiaa? Ei, kyllä se on pakko niin, koska miehen pitää olla maaliviivan yli ja tuosta hän lähtee ensin kävelemään pois ja näyttää, että kärry on yli, mutta ei se riitä, kun miehenkin pitää mennä. Kyllä. Ja vasta sen jälkeen saadaan aika, joka on 24.85 ja se saatti olla kohtalokas virhe ajatellen kilpailun kakkostilaa, koska nyt hävisi Kolehmaiselle 5 sekuntia. Yksi suoritus jäljellä ennen kuin tämän lajin paremmuusjärjestys on selvitetty. Viimeinen kilpailija Janne Hartikainen, jolla saattaa hänelläkin olla sanassa sanottavana tämän lajin pisteitä jaettaessa. Tulee matkan puoliväliin alle 10 sekunnin, eli saattaa kilpailla Kolehmaisen kanssa kolmostilasta, jos loppu menee hyvin. Ja kyllähän kolmostilan ottaa jopa kakkospaikan. 17.69, eli pudottaa Ville Viholan kolmanneksi. 17.69, taas hyvä suoritus Janne Hartikaiselta, hyvin sujuneen autonkannon jälkeen. Joo, erittäin hyvä ja jonkun verran sivuhorjumista oli tuossa alkumatkassa, mutta loppumatka meni varsin hyvin. Eli finaalivaiheen varsinainen yllättäjä on Janne Hartikainen, joka on napannut nyt 2 kakkostilaa. Viides lajivoitto Jani Illikaiselle. Janne Hartikainen toinen kakkostila finaalivaiheessa. Ville Vihola yllättäen pronssilla tässä lajissa. Kovatasoinen suoritus oikeastaan koko kärkiporukalta aina sinne sijaan 5 asti. Ja yhteispisteessä totta kai Illikainen lisää etumatkaansa, Kolehmainen kiinni kakkostilassa, Järvi kolmantena, Hartikainen noussut jo 4. Mestari taitaa olla karkuteilla, mutta uusiakin kykyjä nähdään. Janne Hartikainen, finaalivaihe sujuu kerrassaan mallikkaasti. 2 teknistä lajia, onko nämä lajit sinulle sopivampia kuin karsintalajit? No kyllä mä tiesin, että oikeastaan koko kisa olisi pitänyt mennä samaan malliin, että tuo karsinta nyt ei oikein kulkenut niin kuin piti, että en mä tiedä mitä tässä selittelemään. Että nyt tuntuu kulkeva, alussa ei kulkenut. Olet ihan viime vuoteen asti kilpailut alle 105 kilosten sarjassa. Nyt on painoa tullut lisää ja jonkun verran tietysti kun ei massaa vielä ole, niin anna tasoitusta. Paljonko se merkitsee, kun kumppanit painavat 340 kiloa enemmän? Ei, voimahan siinä ratkaisee, että ei siinä painolla ole merkitystä. Mutta sitten kun sitä massaa tulee, niin toivottavasti se on sitten lihasmassa ja sitä tarvitaan ilmeisesti vähän kuitenkin lisää nykypainoon. Kyllä, totta kai jos on lihasmassaa, niin sitä myöten niin on mahdollisuus kerätä myös maksimivoimaa. Että kyllä hänellä paksuilla pojilla on niin tää raakavoimaa enemmän, mutta niin mä pystyn sitten pikkasen näissä liikkuvissa jutuissa niin pistää hanttiin niille. Että Yksi laji jäljellä ja jokunen sija on vielä poimittavissa. Mikä on lopullinen tavoite nyt kun säkit odottavat?
No kuulin tuossa, että mä oon 1,5 pistettä 3. sijasta, että ei tässä oikein muu auta kuin siihen tähätä. Että 2 on liian kaukana, mutta 3 on mahkut, jos kaikki menee mulla hyvin ja kenties Juha-Matti Järvelä vähän huonommin. Ja silloin kun mahkut on, niin ne otetaan. Totta kai. Kiitoksia ja menestystä viimeiseen lajiin. Kiitos. Yhtä lajia vaille valmis Markku Suonenvirta ja mestarista ei ole epäselvyyttä. Mitä sanot Illikaisen tasosta tänään? Illikainen on parempi kuin 2 vuoteen. Et haavat on nuoltu ja nyt on paikat pelaa ja se näkyy kyllä tuloksissakin. Et se on nyt kohdillaan kaikki asiat. Niin, hän tuli ilmeisesti vain hakemaan sen, mikä hänelle kuuluu ja tähtäin lienee jossain vähän suuremmissa ympyröissä. Se on Etelä-Korea. Siellä saa moni muukin nähdä, että hän on ihan ok. Mutta Ilkka, siellä takana löytyy sitten aika yllättäviä nimiä tämän vuoden listalla finaalisarjassa. No juu, mä kyllä odotin täältä Järveltä ihan kultamitali hommaa, mutta hän epäonnistuisi muutamassa lajissa. Siitä mäkin hiukan sain niin kuin miinusmerkkistä palautetta, että mä tosiaan odotin Järveä, mutta hän ei nyt onnistunut tällä kertaa. Mutta sitten esimerkiksi Keijukainen, Hartikainen, joka on noussut alle 105 kilosista aikuisten sarjaan, tekee loistavaa jälkeä näissä tekniikkalajeissa. Mutta Hartikainen on myöskin paino noussut 10 kiloa, se otettakoon huomioon ja siinä on tullut voimaa, mitä tarvitaan tässä, että se voima on tullut tuohon kroppaan, vaikka sitä huomaa ulospäin. Ja kun tekniikka on kohdallaan, lienee syytä odottaa, että tulevaisuudessa meillä on siellä Illikaisen takana kovia pyrkijöitä jopa kansainvälisiin kisoihin. Suomesta tulee aina kansainvälisiin kisoihin pyrkijöitä ja voittajia. Kyllä. Ja kaveri on samaa mieltä. Se on ihan selvää, että kyllä laatu on parantunut niin huikeasti, että me voidaan odottaa ihan mitä vaan. Kiitoksia. 6. laji on sellainen sopiva jäähdyttelykisa, jossa kilpailijan on vietävä 5 kappaletta säkkejä lastauslavalle. Säkin paino on sellainen ihan sopiva. Tämän päivän kilpailun päätteeksi 120 kiloa joka säkillä painoa ja juostavaa tai käveltävää matkaa tulee noin 5-6 metriä suuntaansa ja sen jälkeen 105 sentin korkeudella olevalle lavalle paikka on saatava ja aika otetaan siitä, kun viimeinen säkki on paikallaan ja elleivät kaikki säkit ehdi sinne määränpäähän 1,5 minuutin säädetyn ajan puitteissa, niin silloin säkkien määrä on ratkaiseva tekijä, kun sijoituksia lasketaan. Harri Peltomaa yksinäisenä kilpailijana, kun ollaan parittomassa vaiheessa. Sen jälkeen, kun Kirselä jätti leikin kesken 4. lajin jälkeen. Mutta kyllä hän yksinkin suoriutuu urakasta tosi tyylikkäästi, koska 5. säkki on lähdössä ja se on sittenkin aika harvinaista herkkua, että 5 säkkiä saadaan määränpäähän asti. Tosin tässäkin nähdään, että Harrilla on jo pieniä vaikeuksia, mutta tässä vaiheessa ei varmasti luovuta, vaan 5. säkki menee ja saadaan hyvä aika tähän kohtaan. 61,83. Se oli sisukas suoritus. Se oli sisukas suoritus ja miehiä vähän auttaa se, että saavat kädet kokonaan säkin ympäri. Ja muutoin sormet ovat kyllä jo niin voimattomat, ettei niistä paljon apua ollut. Peltomaa on ja pysyy 7. yhteispisteessä, koska tosiaan Jarno Kirselä lopetti 4. lajin jälkeen ja sitten taas muut ovat sen verran edellä, että Peltomaa joutuu tyytymään 7. tilaan, mutta hyvä suoritus tämän osion alkuun. Siinä lähikuvassa Esa Kvintuksen kädet viimeisen karsintalajin jälkeen melko huonossa kunnossa ja urakka jäi kesken. Näiltä 2 mieheltä urakka ei lopu ennen kuin säkit ovat lavalla. Mika Hiltunen vastaan Ville Vihola. Tässä on pari kamppailu, jossa ennuste voisi olla sellainen, että vaikka Hiltunen tällä hetkellä on 3 pistettä edellä Viholaa, niin finaalivaiheessa Vihola on molemmissa lajeissa ollut Hiltusta parempi, joten saattaisi kääntää tämän tilanteen vielä toisinpäin, mutta se edellyttää tietysti sitä, että Ville Vihola sijoittuu ihan kärkipäähän, koska siihen väliin pitää sitten mahtua muutama mies sopivasti, että Hiltunen yhteispisteessä häviää. Ja ainakin alussa Vihola pitää huomattavasti tiukempaa tahtia, mutta ehkä Hiltunen sitten luottaa kokemukseen ja ottaa tämän asian harkiten, koska tässä pitää muistaa se, että vaikka 3 säkkiä menisi kevyesti, niin joskus vasta sen jälkeen ongelmat alkavat, mutta nythän Vihola saa 3. säkin paikalleen jo 0,5 minuutin kuluttua, joten minuutti on vielä jäljellä ennen kuin aika umpeutuu.
Mutta tietysti tähtäimessä on ennen kaikkea Harri Peltomaan johtoaika. Sehän pitää ensin alittaa ja tällä tahdillahan se menee rikki kevyesti ja saadaan uusi kärkiaika. No, se viimeinen säkki nousee. Hiltusella on vielä 120 kilosta jäljellä, mutta tässä se nähdään, että lopussa vaikeudet kertaantuvat. Ja taitaa käydä niin, että jopa parin sisällä järjestys muuttuu, koska nyt Viholalla on aivan ylivoimaisia vaikeuksia. Että siinä on tuo juuri erikoinen tilanne silloin, kun säkki päästään kaatumaan, niin se joutuu nostamaan hyvinkin matalalta kyytiin ja viimeisten säkkien kohdalla se sitten kertautuu se ongelma. Ja hän on nyt aivan täysin puhki. Ja kyllä se Hiltusen kohdalla myöskin jää kesken tämä. Eli aika umpeutuu nimittäin muutaman sekunnin kuluttua ja molemmille saadaan tulokseksi näin ollen 4 säkkiä ja Peltomaa pysyy kärjessä siitä huolimatta, että Vihola sai, oliko se 4 säkkiä jo suunnilleen puoleen minuuttiin, mutta sitten loppui puhti aivan tyystin. Eli liian kova kiire alussa kostautuu lopussa. Luulisin, että tuossa löytyisi semmoinen tekniikka, että ei tarvitsisi säkkiä ensin kaataa, vaan sen saisi jotenkin muuten kyytiin siitä. Koska se tekniikka laji toisin sanoen. Tekniikkaa tässäkin tietysti, niin kuin kaikessa. Tässä parissa ratkaistaan sitten kilpailun 3. tilaa. Tämä mies on siinä tällä hetkellä paremmin kiinni Juha-Matti Järvi. Hänen etumatkansa kilpakumppaniin Janne Hartikaiseen on kuitenkin vain 1,5 pistettä. Se tarkoittaa käytännössä 2 sijoitusta Hartikaisen hyväksi, joka ennen kaikkea tässä finaalivaiheessa on osoittanut oivallista teknistä osaamista suoritetussa lajeissa. Myöskin hänen kestävyytensä on ollut hyvä, että hän on jaksanut tämän kuuman päivän hyvin. Ja lähtee hyvin liikkeelle, sen sijaan Järvi kompuroi ja pudottaa ensimmäisen taakkansa. Katsotaan nyt sitten, ettei Hartikainen innostu liikaa, koska olemme muutaman kerran nähneet, että kova kiire alussa saattaa kostautua, mutta Hartikaisen itseluottamus taitaa nyt olla ihan kohdallaan. 3. säkki paikalla, Järvellä vasta 2 säkkiä ja Järven tilannehan muuttuu heikommaksi, ellei saa kaikkia paikalle. Hartikaisenkin tahti hieman tässä on tasoittumaan päin ja säkin etumatkalla. Hartikainen menossa jo hakemaan viimeistä taakkaa. Järvi sen sijaan ottaa nyt kävelyvauhdin käyttöönsä. Ja kyllä Hartikainen menee kilpailun kärkeen 47 sekuntia ja 9/100. Se oli kova suoritus, eli häneltä ehjä hyvä finaalisarja. Kyllä, ja voisi sanoa, että tässä hänen tekniikkansa oli aika hyvä. Hän aika vähällä vaivalla otti noin 4 ensimmäistä säkkiä. Viimeisen hän tosin kaatoi ensiksi ja sitten otti kyytiinsä, mutta hänen kestävyytensä riittää hyvin. Aivan huippuluokkaa. Sen sijaan Järvi on ajautumassa vaikeuksiin, mutta sinnikkäästi kantaa 5. säkin paikalle ja saa tuloksen, joka on 80-83. Se oikeuttaa tällä hetkellä 3. tilaan, mutta 2 pahaa on jäljellä ja saattaa olla, että Hartikainen tässä ratkaisi kamppailun kokonaiskilpailun 3. tilasta. Kyllä tuo kompurointi tuossa taisi olla ratkaisevaa. Joo. Hartikainen pari voittoinen kilpailun kärkeen aika. Huippu hyvä 47.09. Kärkeen ajalla 47.09. Juha-Matti Järvi kolmoseksi 80-83. Viimeinen pari tähän kilpailuun, Jani Kolehmainen ja Jani Illikainen. Heidän kohdallaan tilanne on sikäli selvä, että Illikainen on mestari jo nyt ennen tämän lajin alkua. Kolehmainen melko varma kakkonen. Sanon melko varma siksi, että tietysti teoriassa on mahdollista, että jos hänellä menee oikein huonosti, niin silloin tietysti Hartikainen saattaa ohittaa hänetkin, mutta se nyt on pelkkää teoriaa, koska kyllä Kolehmaisen taso tässä lajissa on sitä luokkaa, että hän nappaa itselleen sen verran hyvän ajan, joten Hartikaisen kannalta tämä lienee jännittävin pari, nimittäin sopivasti, jos nämä miehet molemmat häviävät hänelle, niin silloin vuoren varmasti hän ottaa 3. tilan Juha-Matti Järveltä. Ja Illikaisen tietysti pitää muistaa se, että kunnia edellyttäisi 6 lajivoittoa, mutta tahti on kuitenkin melko verkkainen, 2 säkkiä ylhäällä. Illikainen ei ole kovin varma itsestään. Hän ottaa hyvin rauhallisesti, että pääsisi loppuun. Kyllä, Kolehmainen sen sijaan tykittää näitä säkkejä ihan kiitettävään tahtiin. Ja viime vuonnahan Illikaiselta säkin
kanto nimenomaan oli se heikoin laji. Hän pystyy vain 4 säkkiin 1,5 minuutin aikana. Mutta Kolehmainen menee vinhaa vauhtia. Hartikaisen johtoaikaa 47.09 ja se on jopa uhattuna tässä. Ja menisikö? Ups! 47.92 kakkoseksi ja Illikainen marssii sitten pois kannettuaan sinne 3 säkkiä. Joo, hän tiesi hyvin tilanteen ja ajatteli, että hän haluaa päästä mahdollisimman vähällä, sitä paitsi miksi tässä nyt happoja enää elimistöön kerätä, koska se nopeuttaa palautumista aika lailla, kun tekee vaan niin, aivan. Sehän on ihan selvä juttu, että Illikainen varmasti lähtikin tähän vain suorittamaan yleisön takia nämä muutamat säkinkannot. Ja kun mestaruus oli selvä, niin Kolehmainen karkasi pari voittoon ja hyvällä tuloksella hän sijoittuu kakkoseksi tässä lajissa 47.93. Janne Hartikaiselle ensimmäinen lajivoitto viimeisessä kilpailussa tänään. Jani Kolehmainen kakkonen, Harri Peltomaa kolmas. Kärkikaksikko ihan omalla tason alle 50 sekunnin ajoillaan. Ja loppupisteissä siis Jani Illikainen 3. kerran Suomen vahvin mies, Jani Kolehmainen kakkonen ja Janne Hartikaisen ennen kaikkea upean finaalisarjan tehtyään kisan 3. Juha-Matti Järvi 4, sitten Mika Hiltunen, Ville Vihola, Harri Peltomaa ja Jarno Kirselä 8. 3. mestaruus Jani ja kaikista ylivoimaisin, niin kuin todettiin jo karsinan jälkeen, niin hyvältä näytti ihan loppuun asti. Kyllä joo, että varmistui voittoa ennen viimeistä lajia, että olisi yhdensäkin kantanut, se olisi riittänyt. Tämä aika ylivoimasta oli kyllä. Aina kun vierestä katselee, niin tulee mieleen tietysti erilaisia ajatuksia. Tästä ei voinut välttyä siltä, että mietti koko ajan, että tähtäin taitaa olla loppusyksyn suuremmissa mittelöissä. Kyllä, on tarkoitus lähteä noihin GP-kisoihin Bulgariaan nyt juhannuksena ja sitten sieltä pikkuhiljaa valmistautuisi MM-kisoihin. Viime vuonna ei päässyt finaaliin, mutta nyt tänä vuonna yrittää uusiksi. Niin ja sinulla on ilmeisesti tämä vammakierre nyt ohitettu. Se on unohdettu kokonaan, se paha vamma silloin pari vuotta sitten, koska sehän häiritsi viime vuonnakin vielä jonkun verran. Joo, että viime vuonna kävelylaitto oli vielä semmoista, että notku tuo jalka antoi periksi, mutta nyt siinä on tullut semmoinen jämäkkyys ja päähän se vaikutti kanssa aika paljon, että nyt on itseluottamusta taas ihan hyvää ja hyvä lähteä kisaamaan tuonne kansainvälisille areenoille. Nyt kun mietit sitä suurinta päämäärää, maailman vahvin mieskisaa, niin missä on vielä petrattavaa? No onhan tuolla vaikka kaikissa. Se on taso niin hurja, miehiä on pilvempi meidän tuolla rajan takana. Ja aika riittää vielä siihen, että petrausta saadaan tarvittava määrä? Kyllä, koko ajan yritetään parantaa. Tämä menee ihan hyvin. Kiitoksia ja menestystä jatkossakin. Joo, kiitoksia. Miehet palkittavina. Päivän 3. Janne Hartikainen hyvän kirin ansiosta. Kilpailun 2. Jani Kolehmainen, joka oli tasaisen hyvä molempina päivinä. Hartikaisen voima oli nimenomaan finaalilajeissa, mutta päivän kuningas, Suomen vahvin mies 3. kerran peräkkäin. Jani Illikainen, jonka kunto kyllä viittaa siihen, että jos kaikki harjoitus menee kohdallaan, niin maailman vahvin mieskisasta voi tulla iloisia uutisia. Kyllä, ilman muuta Illikaisella on mahdollisuuksia. Ja hän on, paitsi kun hän on kuulantyöntäjästä siirtynyt voimamieheksi, niin hän on koko ajan kehityskäyrällä mukana. Kun hän terveys vaan säilyy, niin kuin nyt näyttää hyvältä, niin mikä ettei. Ja kun toissa vuoden paha loukkaantuminen on tosiaan nyt taakse jäänyttä elämää, niin tästä eteenpäin Jani Illikainen puolustaa Suomen mainetta maailman vahvin mies kisoissa ja toivottavasti hyvällä menestyksellä. Näin tämän kauden kisat on käyty Helteessä Turussa. Mestarit uusivat tittelinsä. Kati Luoto eilen 4. kerran naisten mestari ja Jani Illikainen on enää voiton päässä Janne Virtasen 4. mestaruuden tasossa. Mutta se nähdään, ottaako ensi vuonna 4. mestaruuden. No niin, hei. Vedäs paikkaa pois ja laitetaan pois. Anna kansalle mitä ne haluaa.